Moro! Nyt olisi taas se aika vuodesta, kun voi ottaa kesäauto ajo, elikkä vappu. Tää on ollut tässä nyt talvisäilössä Opel Rekord L. Tää on vähän pölys ja yksi rengas on, valkosivurengas on täällä tyhjänä ja muuten tää näyttääkin aika hyvältä, että tää tässä vähän tätä pesasta ja laittaa akku kiinni ja täyttää tuo rengas ja mennä vappuajelulle. Katsotaan saahanko me tämä käyntiin. No niin, nyt olisi renkaat täynnä ja akku paikallaan. Täällä on tämmönen 1.9 mylly. Sitten voisi tän siirtää ja pestä. Katsotaan nyt lähteekö tämä käyntiin. Lähtihän se käyntiin. Pesuhommaa luvassa. Ja sitten päästään ajelulle. Tää on kohtuu harvinainen peli, että näitä on 5 kappaletta tuotu Suomeen ja tämä on vissiin ainut nyt hengissä oleva. Tai ainakin varmasti ainut mikä on museorekisterissä. Tämän näköinen. Ja tässä tosiaan on takaovet, niin sen takia tämä yksilö on niin harvinainen.
hyppäävästä. Tuo on joku vanhempi varmaan hyppää. Joo. Me ollaan täällä Seinäjoen keskustassa. Täällä on tämä iso nyppylä. Seinäjoen isoin nyppylä, Joupiska. On siellä lunta vaan vielä. Täällä ei oo mitään. Tässä on kyllä soittimen paikka, mutta tässä ei oo alunperinkään vissiin soita ollut. Täällä on vaan yksi wooferi ja se on tossa takapenkillä. Se pitää mökää kyllä aika laillakin täällä välillä.
tultiin takaisin vappuajerulta ja hyvinhän tämä auto pelitti. Ja koirakin tykkäs olla kyydissä. Morjens.